Terve! Nyt on heinäkuun 7. päivä. Mä tulin tänne kaatoaiviin hyttysten syötäväksi. Tiesin, että niitä on paljon, mutta mä ajattelin, että tarvii sekin joskus kokeilla. On varustautunut omasta mielestä aika hyvin. Pitkä hiasta on ja tää kunnon hyttyshuppu. Mäkäräisiä ei onneksi tunnu olevan. Paarmoja ihan muutama yksittäinen tässä aamulla. Ei polttiaisia. Tulin tossa eilen illalla 9 jälkeen tonne Kulmankierven eteläpäähän ja kävelin siitä muutaman kilometrin tommosten putousten luo. Oli semmonen niin sanottu maisemareitti, jota en suosittele. Tästä tulee aika paljon kuljettua avotunturia, oletin, niin sen takia mä halusin vähän tämmöistä mettäsempää tähän alle. Se oli hyvin epätasasta ja hyvin hidasta. Välillä siinä kulki polku, välillä mönkiaura, välillä ei kumpaakaan. Ja putouksetkin oli lopulta vaan 2 komeata köngästä. Ja sitten koko joki on pelkkää koskea tossa, että hirveä virta. Piti ylipäästä tosta, mutta en taida uskaltaa. Kattelin tosta vettä hakiessa, että siitä voisi päästä hyvinkin ylitte, mutta sitten tarkemmin katoin karttaa, niin se onkin saari. Eli siellä olisi toinen haara vielä. Ja tuossa muutaman kilometrin ylävirtaan pitäisi olla silta, niin käy siellä. Siinä oli aluksi tommonen riippusilta, joka oli sen verran huteraa, että piti välillä pysähtyä, kun tuntui, että alkaa keinuttaa liikaa. Tuli mieleen, että pienessä maistossa niin se voisi olla tekemättä paikkaa. Tällä reissulla mulla oli taas jälleen kerran ajatuksena kulkea öisin ja nukkua päivisin. Ja siihen tarkoitukseen mä otin käyttöön tämmösen avaruuslakanan tapaisen, mikä tää nyt sit on. Löytyi isävainaan perinnöstä. Tää tuntuu toimivan muuten, paitsi että tää ei kestä tuulta. Tuuli rikkoo nämä nurkat, se hakkaa nämä rikki. Muuten kyllä viilentää. Vähän hirvittää, mitä tästä reisusta tulee. En ole ikinä näin paljon, tai ollut näin paljon sääskiä silloin, kun mä oon ollut liikkeellä. Mutta toisaalta en ole ikinä ollut näin hyvin varustautunutkaan. Toistaiseksi menee ihan hyvin, kun ei ole mäkärää, eikä ole paarmaa, eikä polttiaista. Siitä nyt olisi mieli ylitte. Katsotaan kuin käy. Ylitys oli helppo. Vettä oli vaan polveen asti. Eikä se tähän aikaan vuodesta, ei se ole edes kylmää. Housut pois vaan ja kroksit jalkaa. Sitten vaan ylös tänne mäkeen, niin pääsee vähän avoimempaan maastoon ja toivottavasti tää tuuli vie sit vähän itikoita syrjemmälle. Aamulla tuuli kanssa aika rajusti tossa ja yöllä tuuli paukutti sitä mun
huopaa, avaruus, lakanaa, mikä se nyt on, niin haittaisi vähän nukkumista. Nyt on sen verran nummea, että mä vaihdan tossut jalkaa. Ja ehkä tän hyttysmyssynkin voisi ottaa jo pois. Joku paarma tästä tuntuu peräävän, mutta ei enää hyttysiä. Jaha, sit tuli ampiainen. Ei kun mikä onks se? Paarma se on. Ruohokonukkaa täällä kasvaa näköjään ihan rinteet täynnä.
Sain teltan kalliolle. Täytyy ehkä vähän katsoa kiviä vielä painot. Melko se hieno pikkuputous tossa Tyrkänteen vieressä. Ja just kun aloin laittaa telttaa, niin katselin, että tuolla 300 metriä eteenpäin, että mikä hitto siellä on, että se näyttää ihan jyrävältä. Täytyy mennä katsoa vielä tänä iltana. Oli paha yö. 10 tuntia makuupussin alla ja siitä ehkä 4 tuntia unta. 1 aikoihin menin nukkumaan ja nukahti siinä sitten jossain välissä sateen ropinaa. Sitten alkoi tuulla yöllä ja se hakkas mulla oli se avaruuslakana siinä taas ja sitä ei voinut pitää ollenkaan. Meteli oli niin kova ja sitten se repi yhden telttakiilan irti. Ja sitä joutui sitten muutamankin kerran sitten kiristelee. Varmaan 3 kertaa toi nurkkakiila lähti ja yöllä hain sitten yhden kiven sinne vielä painoksi. Useamman tunnin valvoin siinä. Ja sitten varmaan joskus aamu 7 jälkeen sain nukuttua sitten vähän lisää taas. Aika rikkinäinen olo. Mutta onhan sitten se hyvä puoli, että tuuli vie kaikki itikat tässä. Että kaikki mitä on tässä teltan suojassa. Ja aina sitten kun menee sinne sisään, niin sinne tulee 20 kaveria mukaan. Ja niitä sitten hetken aikaa saa listiä siellä sisällä, jos siltä tuntuu. Yleensä tuntuu. Olipahan melkoinen jyrävä. Tosiaan toiselle puolelle kun olisi päässyt, tai olisihan siinä päässyt, jos olisi ottanut saappaat pois, mutta en kattanut aiheelliseksi, niin siltä puolen olisi sitten saanut paremmat kuvat. Mutta viheliäistä kulkee tää jokirantapusikot, että suuntasin tänne ylemmäs avoimelle maisemalle. Sieltä tulee varmaan nyt jotain sadetta taas mun niskaan. Sitähän tuli viime yönä ihan kyllä riittävästi. Ja sitten täällä ei ole noita itikoita niin paljon. Sais tuuli vähän osua paremmin, että se on tyyntynyt. Yöllä tosiaan oli kauheata paukutusta. Ja sitten aamulla tuli kauhean rankka sadekuuro, että mä heräsin ihan siihen sateen ropinaan. Pikkusen teltan lattialle taas tuli jostain pikkusen vettä, että pitää vielä koittaa muistaa saumata sitä uudelleen, kun pääsee kotiin. Nyt mä koitan kulkea tässä Ylängön ja tommosen koivuvyöhykkeen rajaa, että jos nyt tulee ukkosta, niin pääsee sitten nopsaa vähän tonne suojaan.
Ukkosta ei kyllä luvattu, mutta ei viimeisestä sadettakaan luvattu. Iltapäiväksi luvattiin, eli nyt pitäisi sataa paraikaa rankasti monta tuntia. En tiedä, onko se toi, joka on tulossa vai oliko se mikä tuli nyt viime yönä jo. Täällä on riekot käynyt vissiin vähän kylvyssä. Toinen ja kolmaskin, eli muutamia kuoppia löytyy. Hieno ilta varmaan, eks niin? Mahtavia valaistuksia. Ja taitaa näkyä sinnekin, että muutama itikka. Nyt sit toi mun, taisin sanoakin, tää mun avaruuslakana homma ei oikein toiminut, niin mä ajattelin kokeilla sitä teltan alla, ettei se nyt ole ihan hyödytön. Ja sit tietysti, jos löytyy joskus sadepäivänä muutama puu, niin sen alla voisi sitten tehdä ruuatkin. Ja reissun uutuus. Mitään muuta uutta mulla ei ole, mutta hammastahana tabletit. Sieltä otetaan yksi. Pannaan suuhun, pureskellaan ja sitten vaan harja perään ja harjataan. Ja lopuksi huudellaan. Ei paina paljon mitään. Hyttysverkko pois.
Taas on päästy matkaan. Lähdin saappaissani liikkeelle. Katoin, että tuossa on 0,5 kilometrin päässä joku tommonen kosteikko, josta on näiden kanssa ehkä helpointa päästä ylittä. Ja sen jälkeen pistää lenkkarit jalkaa. Pitäisi olla taas sitten useampi kilometri tätä nummea kuljettavana, niin se menee joutuisammin sillä lailla. 8 aikoihin oli pakko nousta. Teltta meni taas saunaksi. Mulla oli lämpömittari sisällä, se näytti 40. Siinä ei saa edes makuupussin päällä enää nukuttua. Ulkona sitten oli 20 ja sekin on vähän liikaa kulkemiseen, mutta onneksi se meni nyt pilveen. Muuten tuli nukuttua kyllä ihan oikein hyvin, että olikin 2 ihan luokattoman huonoa yötä takana. Nyt varmaan jaksaa tänään taas kulkea. Junkersia kohti on matka, en tiedä menkö tänään sinne saakka tai menkö yleensä ollenkaan. Nyt mä vähän näiden itikoiden takia on tehnyt jo vähän muutoksia mun suunnitelmiin. Et mun oli tarkoitus paluumatkalla katsella vähän suuremman suon laitaa, mutta jos nyt sit ei. Nyt aletaan olla näillä seuduilla, missä oli paljon tätä tunturi, vai oliko se nyt tällä kertaa hallamittarin aiheuttamaa tuhoa. Täällä ei paljon ole jäljellä elävää puuta. Tätä on hehtaaritolkulla.
Pitää ottaa sadekuteet pois. Pistin ne liian aikaiseen tuossa päälle. Ei sieltä mitään sadetta sit tullut, muutama pisara. Tottunut vaan siihen, että sit kun jää odottamaan, niin äkki on liian myöhäistä. Mutta hieno palsasua tässä on vieressä. Taas on yksi yö saatu sitten vietettyä. Tulin tohon, oliko se jo 8 aikaa? Joo. Kauhealla kiireellä tuli sadekuuro ja pistin telttaa pystyyn siihen ekaan tasaiseen paikkaan. Oli ajatus etsiä vielä joku tasainen, oikeasti tasainen paikka, mutta vettä rupesi tulemaan ja löin sen tohon pystyyn ja nyt mulla on yksi telttakiila hukassa, että se on todennäköisesti tuo teltan alla, että täytyy toivoa, että se löytyy. Se oli vähän semmoinen ylimääräinen varakiila, mutta auttoi levittää seiniä vähän korkeammalle. Sitten kun ihmiset sanoo, että tulee nukuttua kellon ympäri, niin mä voin nyt pistää tunnin paremmaksi. Tosin viimeisen tunnin mä kyllä olin tossa hereillä, mutta kyllä se 12 tuntia tuli nukuttua tossa. Oli sille kyllä tarvettakin. Pikkuhiljaa nyt kahvit on juotu, niin silmät alkaa aukea. Se ei ehkä sit näytä vielä siltä, mutta kyllä ne tässä päivän mittaan. Mutta sitten on semmonen sähläysolo niin kuin melkein aina. Aina kun nukkuu liikaa. Meinasin joutua housupyykille. Tuli niin äkäinen lähtö aamulla sitten ylös tuolta teltasta. Mutta se oli semmonen läheltä piti tilanne. Ja sitten vaikka mä oon nyt muutaman päivän täällä kulkenut, niin millään ei meinaa niin kuin vieläkään oppia, että kun alkaa syömään, niin tää myssy pitää nostaa tosta pois. Kyllähän se sitten viime tipassa huomaa, mutta tuntee itseensä vähän hölmöksi. Nyt sit nää rojut vaan takas tonne rinkkaan jonkunlaisessa järjestyksessä. Ne on vähän sen kiireisen saapumisen takia vähän nyt levällään tässä. Levitettynä. Makuupussinkin meinasin unohtaa pistää tonne tuulettumaan. Mutta siinä se nyt saa kuivattaa, kun ei ole nyt sateen riskiä tällä hetkellä. Laitoin vielä lämpömittarin tuohon tyrkylle, että näkis miten lämmintä täällä on, kun tuntuu niin vilposelle toi aamu, mutta on se jo yli 20. Kellokin on nyt puolta päivää jo ennen kuin mä pääsen liikkeelle. Taitaa olla lähemmäs 12:30 jo.
Siellä haamuttaa kasapeltiä. Sodan aikana Junkersin raato, joka on niin moneen kertaan kuvattu ja nähty. Nyt mäkin näen sen täällä nyt sitten livenä luonnossa. Sinne se jää nyt taakse toi Ventsikan-raato tuohon lampeen. Mä jatkan tässä nyt kohti sitten Adolfin kammia, käyn katsomassa sen ja sitten ennen kaikkea sen putouksen, mikä siellä on takana. Täällä on aika paljon kuljettu, tää näkyy olevan selvät polut, että onhan tää paikan tunnetuimpia nähtävyyksiä, että eihän täällä hirveästi paljon muuta sitten olekaan. Paitsi just toi Adolfin kammi ja putous. Ja sit tuot kuitenkin maastosta löytyy paljon muitakin hienoja paikkoja, kun vähän viittiin vaan tehdä näitä löytöretkiä. Nyt on Kulmankinjoki ylitetty. Tosta kohtaa pääsi, saattaa varsi riitti just. Tarkkaan sai mennä. Ajattelin, että nämä pitäisi olla helppoja tähän aikaan vuodesta, mutta ei se nyt ihan itsestään selvää se kuitenkaan. Sitten pääsee istumaan. Pieni evästauko. Löytyy sieltä yksi ikkunakin, mutta kyllä se oli aika pimeä paikka. Kurkkasin sisälle, mutta en mä nähnyt, oliko se edes vieraskirjaa missään. Pimeää oli. Pikkusen siinä vihertää vielä tyvessä, mutta ei oikein mänty pärjää näin korkealla.
Sitten voisi syödä, kun tuli tämmönen puro. Oli hienoa nummea kävellä. Pikkusen itikkaa vaivais koivua vähän riesaksi. Siinä sitten vetäytyy pastat taas 10 minuuttia. Onneksi ei ole mikään kauhea nälkä. Sen aikaa voisi vaikka kurkata kännystä, jos sattumalta olisi kenttää. Semmoisessa kuopassa kyllä, että tuskin on. Seuraavaan yön telttasi alkaa olla valmis siinä jo. Sain kaikki laitettua sisälle. Ajatuksena vielä pikkusen kameran kanssa liikkuu tässä. Ja just kun mä sain tän yksijalkaisen jalustan auki, niin ropisee pikkusen vettä. Makuupussi on vielä levittämättä, muuten vois mennä vaikka nukkumaan. Kello taitaa olla vähän vailla 9 vasta. Viides varsinainen matkapäivä on lähdössä. Aika sillain epämääräisesti nukutun yön jälkeen. Paikka oli paljon huonompi kuin mitä se näytti. Uni oli vähän köykästi, mutta kyllä sitä nyt riittävästi tuli. Kello 7 ja aikaisen pääsi nukkumaan. Niin iltapäiväksi luvattiin sadetta toissapäiväisen ennusteen mukaan. Tuoreempaa ei ole päässyt katsomaan. Mennään nyt sen mukaan sitten, vaikka ne muuttuu päivittäin. Täytyy vähän tuulettumaan, kuivahtamaan hetkeksi. Jahas, joo, tämmönen aamu. Rinkko on siinä pakattuna, lähtö valmiina ja lenkkarit on siinä vieressä. Alun perin oli tarkoitus lähteä niillä, mutta muutin sitten suunnitelmaan kävellä vähän jokivartta ja lähdenkin saappaat jalassa. Jos huonosti olisi käynyt, niin noi olisi jäänyt tohon noin. Väsyneenä voi sattua mitä vaan.
Siinä on joku pistänyt poskeensa riekon. Näyttää tuo jälki vähän siltä, että sulat ei ole poikki purtu, vaan ilmeisesti sitten vaan vedetty irti, eli se olisi petolintu eikä nisäkäs, joka tän on syönyt. Pientä välipalaa. Taas tää pitää muistaa ottaa pois. Hitikkaa ei ole ollut koko päivänä kiusaksi. Tuullut sen verran ja mä oon kulkenut Ylänkyä pitkin pohjoiseen. Paarmoja on ilmestynyt. Nyt ne jaksaa lentää tässä tuulessa. Mutta eipä niitäkään montaa ole. Ensimmäinen odotteleva tunturikihu. Niitä on näkynyt ihan joka päivä. Ei parvissa, suurin parvi 3. Muita kevempaa, niin punakuirin ääntä kuuluu ja yksi musta viklo. Tähän, kun mä tulin tuota Harjanteelta, niin tunturikihu koukkaili kovasti jonkun yläpuolella, että en tiedä, yrittikö se saalistaa jotain vai oliko siinä joku nelijalkainen peto. Siellä on telkkäpoikue. Missäköhän nekin on pesinnyt tässä jo? Juuri minkäännäköistä puuta tän järven rannassa. Jatketaan matkaa taas, vaikka olihan se mukava istuskellakin tuossa, katsella telkkien touhuja. Siinä oli seassa yksi erilainen poikainen, joka oli pikkusen erillään niistä muista. Se oli vähän suurempi ja vähän tummempi kuin se telkän poikaset. Ja lopulta se ui sitten rantaan jemmaan ja laji jäi kyllä epäselväksi, että mikä se oli. Muuten täällä on luonto aika hiljainen ollut. Linnut ei laula. Ainoat laulavat taitaa olla pajulintu ja punakylkirastas, mitä on muutaman kerran kuulunut. Sitten on noita varoitusääniä kaikenlaisia ja kutsuääniä, niitä kuuluu kyllä. Kapustarinta on kaikista yleisin ollut ja sitten on pikkukuovia, vähän yllättäen toi tunturikihu. Ja sitten niittykirvisiähän täällä on nummet täynnä. Kivitaskujakin yllättävän paljon, että ihan päivittäin näkee.
Taas on yksi aamu suoritettu. Kello on aika vähän yli 8. Mä heräsin 6:30 jo. Varmaan johtuu siitä, kun mä menin 8 jälkeen jo nukkumaan. Lähes koko yö tuli vettä, aina kun havahduin hereille, niin sitä tuli. Tossa nyt on kuiva teltan paikka jäljellä, mitä tähän nyt sit jää. Katsotaan nyt, kuin lähelle Pulmankijärven mä ehdin tänään. Mulla on ilmeisesti vain 1 yö enää jäljellä. Kalkkojoki on ylitetty. Pääsin saappaat jalassa, toi leveni niin sopivasti tässä. Siinä oli aika hieno palsasua siinä ihan mun teltan vieressä harjanteen takana. Jotain outoa ääntä siellä työllä kuului, mutta ei selvinnyt yhtään mikä oli. Keväällä varmaan tosi mahtava lintupaikka. Hillaa löytyy paikotellen ihan mukavasti, mutta eivät ole vielä kypsiä. Vaikka vielä ei ole yhtään ihmistä näkynyt tässä kohta viikko menty, niin kyllä täälläkin ihminen on kulkenut. Tuli pieni haapametsikko eteen. Näihin aina välillä törmää täällä hyvinkin pohjoisessa. Ei ole kovin paksua puuta vielä tässä. Kautojoki saa sitten jäädä taakse. Seuraava kohde, mitä mä oon täällä oikeastaan aina halunnut kans nähdä, tulee näkyviin tuossa. Suomen pohjoisin mäntymetsä. Tuossa on sanottu komeasti aarniometsäksi, mutta katsotaan ne millaista männykköä se löytyy. En mä tätä nyt ihan aarniometsäksi sanois. Aika pientä mäntyä, muutama iso se on tuolla siellä täällä joukossa. Saattaa ne vanhoja silti olla. Pitkälti yli puolen päivän on kello. Mäntymettää riittää vielä jonkin aikaa ja vettäkin löytyi nyt, niin se olisi syötävä ennen kuin nälkä tulee.
Huhku säikäytti. Näkyy se kotkakin sitten. Tää oli esiaikuinen, ei ollut vielä pesimäiässä. Lähti tosta ihan läheltä 10 metrin päästä, alta 10 metrin päästä lentoa. Tommosesta rinteestä suunnilleen männyntyvältä. Tai ihan alaoksilta. Mutta olipa se hienon näköinen. Olihan mä kamerassa heti kiinni, mutta siinä oli puita heti sen verran edessä, että ei siitä mitään sitten kuvaa saanut enää. Alkaa jonkun verran jo kiukuttaa nämä äkkijyrkät kurut. Näitä on ollut ainakin 5 kappaletta, ei taida riittääkään. Toivottavasti tämä on nyt sitten viimeinen. Täytyy varmaan mennä tuolta vasemmalta, missä on pikkusen vähemmän kiivettävää. Juu, taas alkaa yksi reissu olemaan lopussa. Nätti aamu tuli viimeiseksi aamuksi. Eilinen päivä olikin vähän tympeä kulkee. Semmoista tihkusadetta ja pilvisyyttä koko päivä ja ihan tyyntä. Itikkamäärät oli sit sen mukaisia kanssa. Täytyy muistaa, että ensi kerralla kun lähtee tähän itikka-aikaan, niin menee suoraan tonne Ylängölle, missä tuuli vie niitä ehkä jopa kokonaan pois. Niin kuin tälläkin reissulla muutama päivä, niin niistä ei tarvinnut kärsiä ollenkaan. Muutenhan tää on vähän huono aika lähteä, kun paitsi ne itikat, niin luonto on niin hiljainen. Linnut ei laula, kutsuääniä kuulee kyllä ja kaikenlaista outoa ääntä. Yksikin paljastui lopulta kuukkeliksi sitten, kun sitä vähän aikaa etsi siinä. Jonkin aika moniääninen elukka. Kaikista yleisin luontoääni oli se hyttynen. Mutta tässä on 3 kilometriä vielä autolle ja sitten pääsee ajaa vähän matkaa etelään ja huomenna loput. Kilometriä tulee seurata. Ei muuta kuin ensi kertaa. Vielä piti joutua tämmöiseen yli polven yltävään ryteikkään. Mutta kyllähän tää loppu silti häämötti.